Teollisuustarra Oy on Helsingin Pitäjänmäessä sijaitseva painotalo, joka on erikoistunut tarrojen ja etikettien painamiseen. Suurin asiakkaamme on pakkaava teollisuus, joka käsittää lähes kaikki teollisuuden eri toimialat. Tuotamme muun muassa monivärisiä tuotetarroja ja etikettejä, kääreitä ja pussilaminaatteja sekä erikoistarroja ja etikettejä. Talomme tarjoaa ammattitaidolla tuotettua korkeaa laatua, tehokkaiden prosessien takaamaa tarkkuutta ja kustannustehokkuutta, yhteistyön sujuvuutta ja helppoutta, hyvää asiakaspalvelua sekä pitävät lupaukset ja toimitusajat. Ota yhteyttä, meiltä saat opastusta ja neuvontaa helposti ja asiantuntijamme auttavat sinua mielellään yksilöllisesti. Oikeat yhteistyökumppanit ovat tärkeitä. Uskomme, että hyvät asiakkuudet syntyvät osaamisesta. Tarkemmin palveluja ja laitekirjoomme voit tutustua osoitteessa teollisuustarra.fi.